Suomen osalta sotatoimet päättyivät Olkijoen sopimukseen marraskuussa 1808, minkä jälkeen armeija peräytyi Ruotsin puolelle. Sota ei kuitenkaan ollut päättynyt tähän, sillä venäläiset pyrkivät lähinnä painostaakseen Ruotsin rauhaan tekemään hyökkäyksiä itse Ruotsin puolelle. Ja näin kenraali Bagrationin joukot hyökkäsivät Ahvenanmaalle. Bagration kaatui sitten 1812 Paradinnon taistelussa ranskalaisia vastaan. Ahvenanmaata puolusti Döbeln vähäisemmillä joukoilla. Vaasan tienoilla taas kenraali Barclay de Tolly, joka oli myöhempi Suomen kenraalikuvernööri ja Venäjän koko armeijan ylipäällikkö, joukkoineen ylitti Merenkurkun Uumajan tienoilla. Uumajaa puolusti kenraali J.A. Grunstedt joukkoineen. Pohjoisessa, jossa siis oli entisen armeijan pääosa, komentajana oli kenraali Gripenberg ja vastapuolella, siis venäläisten puolella, kenraali Shuvalov. Ruotsalaiset pyrkivät voittamaan koko ajan aikaa. Venäläisten hyökkäyskin oli ajan oloon nähden aika myöhäinen. Oltiin jo maaliskuussa ja jäät olivat sulamassa. Ja näin käytiin neuvotteluja aselevon, paikallisten aselepojen solmimisesta ja joukkojen säästämisestäkin. Sellaisia käytiin siis Ahvenanmaalla ja ruotsalaiset joukot saatiinkin vedetyksi Ruotsin puolelle. Venäläisten etujoukko oli edennyt Ahvenanmeren yli, mutta se joutui sitten pian palaamaan Ahvenanmaalle ja sieltä Suomen puolelle. Täällä Uumajan tienoilla käytiin jonkin verran kahinoita, mutta venäläiset saivat Uumajan, kun sopimus teitse haltuunsa, kun siellä neuvoteltiin, mutta sitten luovuttivat se myöskin sopimuksella takaisin ja vetäytyivät tai palasivat tänne Vaasaan. Ja pohjoisessa päädyttiin Kainuun sopimukseen ja sen mukaisesti suomalaiset joukot, kaikki jotka siellä olivat, saivat palata koteihinsa Suomeen, niin kuin myöskin tapahtui. Näin siis oli joka suunnalla neuvotteluteitse päästy sopimukseen. Ja samaan aikaan Ruotsissa oli vallankumous, kuningas vangittiin ja hän erosi. Sota alkoi kuitenkin uudestaan huhtikuussa venäläisten edetessä. Ja he saivatkin haltuunsa Uumajan uudestaan ja pitivät sen aina rauhan solmimiseen saakka. Uumajan eteläpuolella käytiin myöskin tämän jatkosodan ainoa kunnon taistelu Hörneforsissa 5. päivä heinäkuuta 1809 kenraali Sandersin johdolla. Taistelussa kaatui muun muassa everstiluutnantti Dunker, jota Runeberg Vänrikin Stålin tarinoissaan heinäkuun 5. päivä nimisessä runossaan on suuresti ylistänyt. Rauhaa tehtäessä, siis syksyn alussa, oli vielä ruotsalaisessa armeijassa muutama sata suomalaista. Heistä osa palasi kotiinsa, he olivat savolaisia lähinnä, mutta sitten osa jäi palvelemaan entistä emämaataan. Varsinainen rauha tehtiin vasta syyskuussa 1809 Haminassa. Ja tässä rauhassa Venäjä sai Suomen, Ahvenanmaan mukaan luettuna, ja sitten Lapin, joka ei ollut koskaan aikaisemmin hallinnollisesti kuulunut Suomeen. Ja vuoden 1812 alussa Suomeen liitettiin tämä Uuden kaupungin ja Turun rauhoissa Venäjälle luovutettu niin sanottu vanha Suomi. Ja tämän jälkeen Suomi sai sen suomineidon muodon, jonka me tunnemme. No, kai se sota voi odottaa, että saadaan touvot valmiiksi.